No niin, höpöpetterit. Perjantai-ilta ja eilisestä hommasta niin nyt on rauhoittunut, ihan rauhallinen on. Annetaan armoa yrittäjälle, joka narrasi minua. Niin halusin vaan kertoa se putkihomma nyt, mikä tuolla oli, niin ne ei ole varsinaisesti salaojat. Tässähän on tässä talon ympärillä oikeat salaojat ja suunnitelman mukaan tehty ja sitten vähän päällekin tämä. Alun perin, kun tähän tontille tunttiin, niin tässä oli niinku syvä, siis kuoppa. Lähti tuosta noin alas, pari metriä putos, niin kuin se on tuolla allalla, matalalla. Niin me appiukon kanssa niinku tehtiin, tästä vain veettiin semmosia niinku pistokas salaojaputkia tuonne alas. Ne ei ole missään piirustuksessa, et ne ei ole sinällään vakavia. Ja sitten veettiin salaojaputkella tuonne loppuun asti ne. Ja tässähän ei ollut tarkoitusta niinku mitään tämmöistä liikennöimishommia, mitä minä olen nyt pitänyt. Olen ollut mitään tietenkään suunnitelmissa silloin. Jotenka minä olen itse vahingossa niinku porkannut koneella nuo putket, kun ajellut täällä. Nehän jäi pintaan ja tämä maa jäi vähän niinku vähän liian vähän tässä. Että sitä olisi saanut olla, olisi saatu sen verran enemmän, että olisi saanut niinku oikaista tätä silloin aikunaan, niin ne olisi sitten ollut helpostikin metri syvyisellä. Että ne jäi tuohon pintaan siis sitten. Elikkä omaa mokaa koen sitten sen enemmän, mitä on muistanut. Nyt minä kuitenkin tein ne niin kuin sillä lailla, vaikka ne ei siis ole salaojia tuohon, vaan on salaojia tänne, mutta tietenkinhän ne olisi hyvä. Tuolla on tuommoinen isot ojat ja niin pitäisi vettää tuonne ja ne nyt sitten onkin se tukos jossain tuolla muualla. Se on jo sitten kaupungin ja kaikkien keneilijät puolta. Niin ne kolme putkia, jotka tuossa oli, niin kävin eilen uusimassa. Mulla vaan loppui kamerasta akku, niin en vihtinyt mennä sitten lattaille sitä illalla. Hain putkia kooraavasta ja laitoin siihen uudet putket ja sitten tätä mursketta kaavin tuolta ja panin siihen ympärille. Ja sitten laitoin vielä uretaanilevyt siihen päälle tuonne asti. Ja nyt sitten olisi toiveena, jos vähän saisin lisää maata siihen. Niin ei sitten hättänyt, että niinku tuommoiselle läpäisemättömälle maalle salaojat. Ne ei ole varsinaisesti salaojat tuohon. Tämä on niin paljon lontolla ja vielä jos tuohon, että maata lisää, niin tuolla oleva oja, niin pitäisi vettää sinne. Kiireen vilikkaa menee tuolta mäeltä, joka laskee tänne 10 metriä. Mutta mulla oli toinen juttu, mutta nyt on vielä niin valossa, niin olisin näyttänyt nuo pokkatin valot. Ja näytänkin, kun tuossa illalla vaikka uudemman kerran näyttää teille, niin tämmönen tarina nyt sitten tästä kehkeytyy, tästä jutusta. Marttahan kiinnostaa. Tuosta nousikin sitten se yksi salaojaputken pätkä vielä, pitää nykiä se irti, niin tuohon pinnalle jäi. Että sillain muodoin, pojat. Sitä ennen piti näyttää nämä pokkatin valot nyt, kun minä laitoin silloin, niin miten ne, onko niistä mihinkään nyt sitten. Tässä tietenkin on, oho. Puutukkuriverkkokaupasta hankin nuo neliskanttiset edulliset lamput, niin siinä on tuhansia lumenneita. Ja kyllähän muuten näkee näillä valloilla. Tuossa on yksi halogeenilamppu on niin kuin tuossa puomissa. Ja sitten nämä näin niin kuin päälle, niin onhan se hirvittävää malomeri, että kyllä näillä niin kuin meikäläisen hommelit niin sanotusti näkee. Nuo ei ole kalliita lamppuja. Ne on niitä harjulamppuja sieltä puutukkuriverkkokaupasta, niin mitä 13-15 euroa kun ne maksaa kappale. No niin, jatketaan perjantai-iltaa. Tässä oikeastaan niin kuin tämä perjantai-ilta näkyy muodostua semmoiseksi herkistelyillaksi. Nimittäin tässä samalla tuossa, mitä nyt kivimuuria kuvasin, niin ja tuossa aiemmin sanoin, että mehän ollaan appiukon kanssa, etesmenneen appiukon kanssa sieltä Pielaveeltä, jonka
pihapiirissä, entisissä pihapiirissä toimin näitä puutukkurihommia, niin, niin hänen kanssa tehty nämä meidän talon perustus ja nämä maansiirtokaivuutyöt ja tuota, esimerkiksi tämä muurikiviaija, niin apiukko kaivurilla laitteli nämä kivet, ne löytyi tästä tontilta kaikki ja esimerkiksi tämän pihakivetyksenkin, niin mä oon itse tehnyt täysin sitten lapiolla ja kottikärryllä. Ja tuota, en ole ikinä tämmöisiä juttuja tehnyt, että sitten semmoinen juttu jäi itselle aloin vain tekemään ja sitten kallistuksia sen mukaan niin kuin että se, en kerta kaikkiaan ollut muuta kuin vierestä kattonut kerran. En minä nyt sano mitään, että se on hyvää, mutta sanon minä nyt, että se on aika hyvää, kun se on siinä nyt 7 vuotta ollut tämä kivetys, eikä ole pahemmin ja kummemmin vääntyyli ja siinä on aika paljon sitä hommaa ja se tuli nyt vähän tästä kaivurihommista ja näistä salaojahommista nyt mieleen sitten tämä appiukkokuvio tässä niin kuin kerroinkin. Ja tuota, niinpä oikeastaan, niin minä voisin sitten tuota laulaa tähän videolle yhden laulun. Niin tuota, appiukkoni muistoksia. Ja, mutta ennen sitä sitten tässä, kun samalla nyt katson noita teidän YouTube-kommentteja, mitä tullut tässä koko ajan samalla, niin minä voisin lukea tuossa, kun siinä on semmoinen juttu, että nyt mitä työ kommentoitte siellä minun kanavalla tai oikeastaan kenen tahansa YouTubessa, niin siinähän käy sillä lailla, että jos te kommentoloitetta siellä ja sitten alkaa hirveästi kavuttamaan se teidän oma kommentti vaikka ja poistatta sen, niin se jää mulle kuitenkin sähköpostiin se. Ja sitten jää se sinne YouTubeenkin, että mä näen sen teidän kommenttiin. Vaikka toisesta poistanut sen, niin minä kerkeen sen lukkeen. En tiedä, onko tämä nyt hyvä homma vai huono homma, kun mä sanon sen tällä lailla. Mutta tämä jo en tarkoita mitään tuota... Mitään en tarkoita... Täällä on aika pimiä, mutta aika kirkkaasti muuten tuo kamera näyttää. Täällä on ihan siis kunnolla pimiä, mutta... Niin. Niin minä kuitenkin näen ne teidän kommentit, niin mulle tuli nyt tämmönen kommentti tässä. En sano tätä nimimerkkiä, enkä niin kuin muutenkaan, mutta tässä on, että eräs nimimerkki huutelee turha ukko, joka aikoinaan Metsämanin videolla kertoi sen kanavaan siirtyneen rumaan sana alustaksi, koska muut ottivat sen käyttöön omille videoille, eli tässä tarkoitetaan minua. Ja sitten suluissa siitä asiasta väiteltiin ja riiteltiin ja nimiteltiin. En tiedä kuka on kauheena sitten, onko minäkin osallistunut semmoiseen pahuuteen. En muista ainakaan. Silloin sanoin, että tee oma tupe-kanava, etteet käytä muiden sivuja omiin tarkoituksiin. Ja olen voinut sitten minäkin siellä jotakin suutani soittaa. No riitanhan me siitä saimme ja joka käsityksen mukaan sovittiin myöhemmin. Nyt se on kuitenkin jäänyt vaivaamaan minua ja nyt haluankin esittää julkisen anteeksipyynnön sinulle ja Metsämanille, eikä tarkoittaa siis minua. Julkisen siis täällä tupeessa ja henkilökohtaisen kun tapaan molemmat, toivottavasti joskus kasvotusten, eli puutukkuri ja Metsäman anteeksi. No. Siis... Siis. En tiedä minkälainen se juttu on ollut silloin tai mitään muuta. Mutta niin. Minä nyt ihmisenä on semmonen, että... Täytyy kelata varmaan vähän matkaa pois tätä. Niin, että tuota, siis jos anteeksi pyytää, niin lähtökohtaisesti
lähtökohtaisesti tuota sitä pitää aina antaa anteeksi. Ja tuota tää YouTube-homma, niin tuota se on kuitenkin semmoista, että tässä niinku kerta kaikkiaan asettaa itsensä aivan niinku vapaaksi riistaksi sillä tavalla, että julkisesti häpäistäväksi itsensä kerta kaikkiaan, varsinkin jos näin käyttäytyy niin kuin minä, että ihan mitä sattuu suoltaa ja tekee. Niin, ja sitten toinen asia, että ei ole niin kuin mitään syytä itsellä tuomaroja tai tuomita ketään ihmistä, että varmasti itse on myöskin niitä omia töppäilyjä niin paljon saanut toisilta ihmisiltä anteeksi, että tuommoinen sinällä on pikku asia. Ja koin muista koko juttua, mutta sen halusin niin kuin nyt näin kertoa tällä, kun tämä henkilö selvästi niin laittoi tuon viestin ja sitten samalla sekunnilla varmaan poisti sen, että en tiedä kerkeskö sitä kukkaa sieltä lukia. Mutta mä en nyt kerro mitään nimeä enkä nimimerkkiä enkä muita, koska hän ei halunnut. Mutta tämä jo lukisemmin sitten taas minä en voi tuota esittää sitä, että totta kai saa anteeksi. Ja kaikki muutkin, vaikka olisi mitä sanonut ja vaikka olisi mitä tehnyt, että ihmisiä me ollaan ja pikastuksissa on tullut sanottua ja pikastuksissa on tullut kommentoitua ja kaikkia semmoista, että että täällä puolella ei ainakaan ole niinku herra täydellisyys missään tapauksessa, vai niin kuin on sanonutkin monta kertaa se, että tuota, jos jotakin mittareita asetetaan ihmisen hyvyydestä, niin minä en ole siellä kärkipäässä kyllä. Mutta mullakin on pari asiaa, että toisaalta, että ystäviä voi menettää, mutta perhettä. Sitä ei voi menettää. Ja tarkoitan oikeastaan sitä, että sitä ei kannata menettää. Jos vain pystyy sen pitämään ja sen asian eteen taistelleen, niin niin oikeastaan sitten ystävät saa mennä, jos se on niin, jos ne on niin kuin mittarina. Mutta toivottavasti on ystäviä kaikilla ihmisillä ja siitäkin, kun joku sanoi, että on 30 ystävää ja 40 ystävää, mutta kuin monella oikeassa sitten on, että minun mielestä ystäviä ei voi olla kuin ihan muutama semmosia niin kuin tosi ystäviä, jolle voi jotakin, jolle voi niin kuin koko elämästorinsa kertua ja ei tule hakatuksi. Eipä mulla muuta. Minä voisin laulaa tähän lopuksi tuota apiukolle semmoisen kauniin laulun, joka on virsi.